Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä joku kysyy, että minkästäkin Eilkka niin paljon käsittelet tuota Yhdysvaltoja, että eihän se nyt niin Suomeen vaikuta kovinkaan paljon. Mutta tilannehan on se, että juuri jos me haluamme ymmärtää tätä Suomen ja Euroopan unioninkin tilannetta, meidän tulee ymmärtää tätä Yhdysvaltain tilannetta. Koska siis republikaaneilla ei ole tämmöistä kanavia eikä heillä ole tämmöistä erityistä mahdollisuutta eikä oikeastaan haluakaan kauheasti tuota, tunkea tätä amerikkalaisuutta joka paikkaan. Epädemokraattinen puolue taas sen ajatushaitomat ja muut ja lisäksi sillä on pankkipiirit ja nämä isot tuota, sanotaan nämä rikkaat toimijat takanaan, ja heillä on markkinat mielessä kaikkialla, ja vaikutusvallan saaminen kaikkialle maailmaa. Republikaanit haluaisivat kehittää Amerikkaa, Yhdysvaltoja paremmaksi paikaksi elää ja taistella niiden asioiden puolesta, kuten niiden arvojen puolesta, mitkä Yhdysvallat on alun perin, mille arvoille se on perustettu ja haluavat viedä sitä päätöksentekoa mahdollisimman sinne ä, alas, sinne missä asioita hoidetaan ja kaikki byrokratian haluavat karsia pois. Nyt tämä EU-byrokratia ja Suomen koko tämä systeemi, niin Su Suomi on siihen nännää lainataan koko ajan, siis tämä epädemokraattinen puolue vaikuttaa erityisen vahvasti Suomessa. Siis Yhdysvaltain yksi poliittinen puolue vaikuttaa Suomen politiikkaan, koko meidän lehdistöön, kaikkiin kannanottoihin ihan suoraan. Eli se, mikä on epädemokraattisen puolueen tavoiteltavissa, tämmöinen vahva tuota, keskitetty hallintomalli, jota nyt EU-hun ajetaan, niin se on sellainen näkökulma ja kaikki nämä radikaalit ajatukset, koko leikkiminen tällä, että on oikeista populisteja. Vasemmistopopulisteja ei ole. Äärivasemmistoakaan ei ole olemassa, vaan on vain tuota populisteja, jotka on sitten oikeista populisteja. Ja kun ajatellaan, että oikeasti popular tarkoittaa suosittu. Kyllähän kaikki puolueet haluavat olla suosittuja. Ja itse asiassa niin tämä epädemokraattinen puolue, kun sen kanssa ja sen ideologiaa ajavat vihervasemmisto, niin Euroopassa ja erityisesti Suomessa, niin eihän siinä ole epäilystäkään, että ne ovat äärettömän populisteja. Ja kun katsoo meidän lehdistöä, niin sen, sen näkee ja tuntee, missä sitä. Niin kun poliittisesti ollaan. Ja, ja, tämä oli aika mielenkiintoista. Desantisin vastainen kampanja nyt sitten etenee kaikissa lehdissä. Mä kerroin teille, että jos Desantis tai kuka tahansa republikaani tuntuu varteen otettavalta presidenttiehdokkaalta, yhdenkään demokraattisen presidenttiehdokkaan, Joe Biden tai mahdollisten muiden, Yhdenkään demokraattisten hallinnon virkamiesten, ministerien edesottamia Suomen hallitus, Suomen tuota, lehdistö ei käsittele juuri ollenkaan, ei, ei käytännössä ollenkaan. Siis siellä on jatkuvasti ollut tämän epädemokraattisen puolueen ympärillä kaiken maailman skandaaleja, niitä ei käsitellä ollenkaan. Ei käsitellä ollenkaan, että nyt tämä tutkimukset jo Bidenin rahan käytöstä. Ne ovat edenneet. Tuota, nyt ollaan löydetty se, että heti kun Joe Biden tuota, ei ollut tuota, varapresidentti-aikansa, niin miljoona dollaria on Kiinasta mennyt sitten jollekin Bidenin tilille. Ja nyt sitä selvitetään, että onko se Joe Bidenin niin tili. Mutta joka tapauksessa siellä on paljon muutakin asioita. Mutta siis Suomessa Meille kerrotaan vain mitallin toinen puoli. Ja nyt sitten, kun DeSantis on varten otettava presidenttiehdokas, niin kuin tämä epädemokraattisen puolueen kannalta uhka, koska hän ei olekaan alistunut niihin toimenpiteisiin, mitä epädemokraattinen puolue yrittää tätä Vogue- ja Cancel-kulttuuria. Hän on päinvastoin hanttiin niin totta kai nyt sitten meidän mediassa löytyy joka puolella jotakin hyvin negatiivista desantisista ja tämmöistä sitten on nyt yhtäkkiä hänet yhdistetään suoraan Donald Trumpiin. Siis tämä on aivan älytön ajatus, siis kyllähän Donald Trump on tukenut kaikkia republikaaniehdokkaita. Se, että DeSantis olisi vain joku Trumpin mies, niin jokainen vähäkään älylahjoilla oleva ymmärtää, että hän on hyvinkin itsenäinen ihminen, eikä, eikä mikään Trumpin juoksupoika, eikä Trumpi ole semmoista koskaan sanonutkaan päinvastoin. DeSantis on hyvinkin kärkkäästi ottanut kantaa joihinkin Trumpin asioihin ja osoittanut hyvinkin tämmöistä itsenäistä ajattelua. Ja nyt sitten tätä pelko-kuvaa luodaan joka puolella nyt sitten ympäri desantisin haastatteluja, ikään kuin irrotetaan asia yhteydestä, ja yritetään todistaa sitä, että hän on paha mies jollakin lailla. Ja kun totuushan on se, että Joe Biden ei ole niitä aseita Ukrainalle toimittanut millään tavalla nopeasti, ja sen takia se sota on pitkittynyt ja vaikeutunut. Eikä mikään viittaa siihen, että että Joe Biden olisi muuttamassa linjaansa. Me ollaan ihan virallisesti tiedämme, että bruttokansantuotteessa laskettuna tai yleensä Yhdysvaltain sotilasmenoihin suhteutettuna Ukrainan sama apu on loppujen aika pientä Yhdysvalloista. Määrällisesti on suurta, mutta suhteutettuna Yhdysvaltain mahdollisuuksiin. Joka tapauksessa nyt yhä enemmän Yhdysvalloissa ollaan huolissaan sen takia, että kun se sota on vaan jatkunut, ja jos ei siinä mitään ä, konkreettisia tuloksia synny, eli kumpikaan osapuoli ei etene mitenkään merkittävästi, niin Yhdysvalloissa yhä useammat ihmiset on ruvenneet sanomaan sitä, että olisiko se järkevä löytää jonkunlainen ä, tuota, kompromissi niin, että se sota saataisiin pysähtymään. Ja että onko... Se, mitenkään realistista, että Ukraina pystyisi valtaamaan koko tuon Venäjän tällä hetkellä hallitseman alueen ja Krimiin. Ja että mitä siitä seuraisi. Siis, Tämä on niin aivan hullua, kun näitä samoja asioita nämä epädemokraatit, kun sanoo, ne on aivan hyviä. Se, että ne on jauhaneet, että tulee ydinsota, jos yritetään Krimiä vallata Ukrainan toimesta eikä, eikä Joe Biden ole mitenkään rohkaissut, että se Itä-Ukraina pitäisi ottaa Ukrainan onnistua saamaan haltuunsa. Ja tuota, puhuneet kuitenkin tästä ydinaseen käyttövaarasta. Nyt kun republikaaneista osa puhuu kanssa tästä ydinaseen käyttövaarasta ja niin poispäin. Mutta tämä on niin älytöntä koko keskustelu, kun se ei perustu siihen, että oikeasti otettaisiin ihmisten haastatteluja niin kuin he asiat ilmaisee ja otettaisiin nämä taustat huomioon, mistä milloinkin oikeasti on kysymys. Tämä on mielenkiintoinen. Nyt oli nämä Hollannin vaalit ja niitä odotettiin mielenkiinnolla, koska sitten on Ranskan vaalit seuraavana, presidentin vaalit, ja sitten on Saksan vaalit ja niin edespäin sitten aikana Yhdysvaltain vaalit. Ja nyt sitten kun mä katsoin noita lehtiä, kun joku huomautti, että puuppasilka niistä Hollannin vaaleista, niin tosiaan eipä, eipä niistä paljon puhuta missään. Jos katsoi mitään, niin kaikki mitä puhuttiin on näistä aikaisemmista vaaleista, kun tämä vapauspuolue ei siellä, vaan siellä sitten voitti nämä, nämä lehdistön ihanesuosikit, ne oli valtavat jutut, miten hienoa. ja Tämä meidän Mika Aaltola antoi tämmöisiä hienoja lausuntoja ja kaikkea. Kaikki oli niin hyvin. No kuitenkaan ei ihan kaikki ehkä mennytkään niin hyvin, koska nyt tämä valtapuolue menetti valtavasti paikkoja ja sitten Vapauspuolue voitti oikein reilusti lisää paikkoja. Mutta se ei kiinnostanut, vaan se, että joku vihervasemmistolainen puolue sai myöskin lisää paikkoja, niin sekin oli semmoinen merkitys. Mutta uutisissa ei paljon toko asiaa käsitelty. Kuitattiin, että tämä on oikeisto populistinen tämä Wilderin puolue. Ja niin kuin koko ihmiskunnan tärkein asia on, että se ei pääse hallitukseen. Siis, siis tämä on sikäli aika hullua. Muistatteko, Italian hallitus piti olla äärioikeistolainen ja kaikki piti mennä pieleen. Ja se pitää estää keinolla millä hyvänsä. Ja sen piti olla venäjämielinen ja vaikka mitä. Ja nyt on paljastunut, että se ei ole venäjämielinen ollenkaan. Jopa Putin on antanut jonkinlaisen niin lausunnon, että pitäisi tuota, tämän hallituksen tietyt ministerit pitäisi niin kuin eliminoida kokonaan, kun ne on niin voimakkaasti Venäjä vastaisia. Ja, ja tuota, tämä pääministeri ei ole ollenkaan mikään ääriihminen sillä tavalla. Ja että se hallitus on tuntunut hoitavan asiat ihan hyvin. Ja se on voimakas Ukrainan tuki. Mutta ei, meidän media ei ollenkaan sano, että se oli täysin väärässä. Että on just päinvastoin. Ja taaskaan ei ole minkäänlaista tietoa, että tämä Valderin Hollannissa nyt vaalivoiton, suuren vaalivoiton saanut puolue olisi mitenkään Ukraina vastainen. Mutta se ilmeisesti ei ole sitä, koska sitä ei nyt sitten paljonkaan tuoda esille. Mutta mikä Aaltola? Nyt hän on päässyt taas omaan vauhtiinsa. Hän sanoi, että tärkein on, että tämä Valderin vapauspuolue ei pääse vaan sinne hallitukseen ja, ja että tämä Brexit ja Trump-ilmiö saadaan niin kuin torjutuksi. Ja he laskevat sen, että koska oli pelettävissä, että tämä Wilderin puolue saisi ihan jopa ehdottoman enemmistön, mutta sehän nyt oli vaan tietyissä mielipidemittauksissa tämmöinen. Ja otettava huomioon, että valtava kampanja tätä ja vastaan käytiin, tätä vapauspuoluetta vastaan. Mutta siitä huolimatta he voittivat vaalit, niin kuin nyt Yhdysvalloissa republikaanit kaiken meidänkin median vastustuksesta ja muista huolimatta niin tapahtui. Ja nyt taas Hollannissa tämä muutetaan, että tämä on niin kuin tämmöinen torjunta vaikka toiset voittaa vaalit, niin yleensä sitä niin kuin tunnustetaan, että joku on vaalivoittaja. Nyt se, että joku voittaa vaalit, niin se onkin, käännetään toisinpäin, että se no, jotta kun se ei voittanut enemmän, niin se oli torjuntavoitto. No, onhan tämäkin tietysti näkökulma. Sama hommahan se oli Yhdysvalloissa, että kun republikaanit eivät voittivat vain kymmenen paikkaa, niin ne eivät voittaneet 20-30 paikkaa. Mä en ymmärrä oikein, mihinkä se nyt edes koko homma perustuu. Siis onhan se kymmenen paikkaa selkeä enemmistö. Ja tietysti siellä nyt tosiaan Yhdysvalloissa nämä komiteat tutkivat paljon mielenkiintoisia asioita. Ja se ongelma on nyt siinä, että kun Suomeen ei tule Amerikan niitä monia hyviä ajatuksia, mitä republikaanilla on demokraateillakin, näillä epädemokraateilla, kyllä sielläkin on joitakin hyviäkin ajatuksia, mutta ei niitäkään tuoda tänne Suomeen. Siis meille Suomeen tuodaan eh, tämmöiset tietyt radikaalit ajatusmallit ja niiden mukaisesti, ja jo tu, hoetaan tota populistisanaa. Ajatelkaa, miten älytöntä se on. Ja se on vielä Amerikassa määritelty näin hölmösti, siis popular, jokainen tarkoittaa, se on suosittu. Kan, se yleisen, kansan suosima on se popular sana, niin nyt se on väännetty niin, että nämä populistipuolueet eliitin ja kansan välille synnyttää tämmöisen kuilun. Mutta mitä järkeä siinä on? Aina eliitin ja kansan välillä on ollut kuilu. Kun vaikka Sanna Marin tulee tämmöinen elitistinen kulttuhenkilö, niin kyllähän siinä tulee kuilu tavallisten ihmisten kanssa. Ja näkehän sen ei hän ole kiinnostunut enää tavallisista ihmisistä, ja tämä on tietysti kenelle tahansa vaarassa käydä. Ja tämä kysymys nyt siitä, että miksi puhua Yhdysvalloista, on juuri se, että täällä tämä Suomesta on tullut tämän epädemokraattisen puolueen, tuota, ikään kuin tämmöinen etäpiste sitä hallitaan, se hallitsee kokoomusta, SDPtä, vihreitä, vasemmistoliittoa, niiden niin sitä poliittista imakoa. Ja nämä konsultitoimistot, ne ovat kaikki amerikkalaispohjaisia. Ja koko Sanna Marinin esiintyminen, käyttäytyminen, se on näiden amerikkalaisten oppien mukaista. Ja tietysti moni muukin poliitikko rupeaa käyttäytymään näiden samojen mallien mukaisesti. Eli toin sanoen, mitä isot edellä, sitä pienet perässä. Jos me katsomme mikä tahansa epädemokraattisen puolueen ajatushautamon, ja siis epädemokraattinen puolue, niin siihen on perusteet, se on epädemokraattinen koko sen hallintomalli. Siellä on superdelegaatit, esimerkiksi presidentin, joka on siis tärkein. Presidentillä on se Yhdysvalloissa se valta. Ja sitten on kongressissa, edustajahuoneella ja senaatilla on oma roolinsa siinä ja nimenomaan sillä enemmistöllä. Mutta presidentillä on poikkeuksellisen voimakkaat valtaoikeudet Yhdysvalloissa. Eli käytännössä se presidentti johtaa Yhdysvaltoja. Ja näin ollen niin tämä tilanne on se, että Suomeen ja kaikkialle, niin se mitä siellä ajatushautomossa keksitään, uusia kotkotuksia, ne tulee tänne. Kaikki nämä ympäristöjutut, ne on sen epädemokraattisen puolueen ajatushautomien tuloksia Alan Gore on kiertänyt ja kertonut. Ja sitten se liittyy vielä siihen, että nämä on globaalisteja nämä epädemokraattisen puolueen kannattajat. Eli yhä enemmän tosiaan nyt tämä, että nämä globalistit kannattaa sitä, että maailma on niin kuin tämmöinen, olette kuullut pieni kylä tavallaan, siis sellainen, että nämä raharikkaat ja pääomat, niin ne tekee niin kuin yhteistyötä. Ne hakee sitä, että kaikki maailman nämä varat keskittyy pienelle eliitille, joka pyörittää koko maailmaa, ja silloin vältettäisiin turhat sodat, ja kaikkia sellaisia siihen ajatushautomoon ja ajatuksiin kuuluu. Mutta joka tapauksessa, niin jos me haluamme ymmärtää, mitä suomalainen lehdistö kirjoittaa, nytkin kun mä katoin, näitä eri lehtiä, niin se on ihan järkyttävää. Ne toistaa kaikki ne jo sanasta sanaan, mitä joku amerikkalaisen ajatushautomossa on sanottu. On aina tämä oikeistopopulismi, vasemmistopopulismia ei ole ollenkaan, ääri on vasemmisto ei ole olemassakaan, vaan, ja sitten heti jos on oikeistolainen, on heti äärioikeistolainen. Eli käytetään tämmöisiä tunnepitoisia, täysin tuota irrationaalisia sanoja. Ja tällä tavalla ihmisten mieliä manipuloidaan. Ja tämä on surullinen asia. Tämä vie pohjan meidän tämmöiseltä terveeltä ja tuota, sanotaanko mukaiselta maailman hahmottamiselta. Ja sen takia tästä pitää puhua. Jos te tosiaan nyt tällä näkökulmalla seuraatte meidän mediaa, niin, niin kyllä, se tulee yhtäkkiä aivan toisella lailla avautuu, mitä tässä on menossa. Ja tämä globalismi on ihan totta, se on to todellisuutta. Se ei ole siis ä, Kiinan, Venäjänkin ja ylipäänsä nämä oligarkit ja rahapiirit, niin kyllä ne haluaa ja tavoittelee tämmöistä maailmanhallitusta. Totta kai. Niin, että rikkaat hallitsisivat koko maailmaa ja pääomat heillä olisi käsissä ja sitten nämä tuotantovälineet ja, ja tuota, erilaiset energiamuodot ja kaikki olisi heidän hallussaan ja sillä tavalla semmoinen on se suuri ajatus, se olisi teillä itsellenekin, jos te olisitte sores tai joku tämmöinen maailman rikkaimpia miehiä oleva ja teillä olisi kaverit, jotka on rikkaita pankkirja, joilla on loppumattomasti tuntuu olevan sitä rahaa, niin kyllähän te tietysti haluaisitte tehdä sys diilejä niin, että koko maailma olisi teidän porukan hallinnassa. Se on ihan niin kuin itsestään selvää. Ja se on taas vastaan sitä, että kansallisvaltiot ja ihmiset, tavalliset ihmiset, että heillä olisi oikeus niin kuin ihan itsenäiseen ajatteluun ja että meidän valtiokin voisi olla itsenäinen Suomi. Siis tämä globalistien pyrkimys, jos se saavuttavat siinä voittoa, niin ei ole enää sitten merkitystä lopulta kansallisvaltioilla. Ja esimerkiksi Suomen puolustaminen, niin Silloin me ei puolusteta enää Suomea, vaan jotakin globalisteen etua. Ja tämä on ihan vakava kysymys. Siinä ei tarvita mitään salaliittoteorioiden erikseen mainitsemista. Te jokainen tunte, tunnette ihmismielen. Niinhän se käy. Jos, jos sä pystyt junailemaan kaikessa salassa itsellesi vallan, niin niinhän sä teet. Ja niin nämä. Tämä ongelma on nyt siinä, että nämä poliittiset johtajat, niin kuin Sanna, Maria ketä tahansa, niin ne ovat tavallaan äh, tämmöisiä pelinappuloita tässä valtavassa globaalisessa pelissä. Ja se, että Sannan ongelma on siis to, se, että siis hän on tämmöinen kulttijohtaja, ajautunut siis kulttijohtajaksi, niin silloin lähinnä se, että se hänen kannattajansa ja kaikki, ja me kaikki joudumme kärsimään siitä, että hänellä ei ole kykyä hoitaa asioita kunnolla, vaan hän on kiinnittynyt itsensä ympärille. Ja tämmöisiä globalistit tietysti, ja globalismi haluaa käyttää tämmöisiä itserakkaita ihmisiä, jotka jostain omista heikkouksistaan johtuen eivät enää pysty keskittymään toisiin ihmisiin, vaan ovat oman narsismin ympärille, niin tämmöistä narsistia on helppo käsitellä ja pyörittää siihen suuntaan, kun haluaa. No, tämmöisessä maailmassa me nyt elämme, ja, ja jos haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita, niin älkääpä epäröikö, tilatkaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, niin peukuttakaa, minä peukutan teitä peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen, se tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi. Ja mahdollisimman moni ihminen rupeisi ymmärtämään, miten tärkeä on itsenäinen ajattelu. Olet sinä äh, vihreä, olet sinä SDPn kannattaja, vasemmistoliiton kannattaja, keskustan kannattaja, äh, tuota, kokoomuksen kannattaja, äh, perussuomalaisten, kristillisdemokraatien, minkä tahansa puolueen kannattaja, niin sinun vastuullasi on se, että ajattelet itsenäisesti. Ja mun mielestä meidän on tosi tärkeää puolustaa itsenäistä Suomea, meidän itsenäistä kansaa. Siis nämä, tässä niin kuin menee tämä täysin sekaisin, että Suomessa varmaan on työvoimapulaa, voi olla tällaista tilapäistä tai pysyvämpää. Mutta nyt on kysymys ihan niistä ihmismääristä, mitä tänne tulee. Hollannissakin on jo kolme miljoonaa muslimia esimerkiksi, nyt vain esimerkkinä. Niin totta kai he rupeavat vaikuttamaan siihen politiikkaan. Ja siellä on esimerkiksi tällainen, joka oli ensin tuota SDPn alla, niin tämä ryhmä sitten itsenäistyi nyt sitten omaksi ryhmäkseen ja ne ovat hyvin lähellä tätä Erdogania, Turkin. Ja he, edottava, tai he ajavat sitä, että mitään tämmöistä kotoutta, kotouttamista ei, että se on väärin ja rasistista. Että jokainen saa säilyttää oman kulttuurinsa ja ei tarvitse opetella hollannin kieltä, jos ei halua ja saa pitää omat juttunsa. Ja näitä on jo kolme miljoonaa Hollannissa. Lukumäärä kasvaa kovalla vauhdilla. Ja kun me tiedetään, että Islamin tehtävä, siis se on sen uskonnon tehtävä, on maailman vallotus. Se on siis tämmöinen niin sanottu lähetysuskonto. Kristinusko on aika paljon jo luopunut tämmöisistä unelmista tai haaveista. Jonkun verran on ihmisiä vielä, jotka, jotka pyrkivät levittämään kristinuskoa, mutta yhä vähemmän. Nämä valtakirkot eivät ole niin kauhean innostuneita enää. Koko kristinuskon levittämiseen heille riittää se, mitä heillä jo on. Mutta islam on sellainen lähetysuskonto, että se, sen tehtävänä on vallottaa koko maailma ja saada esimerkiksi koko maailma sharia alaisuuteen, joka on sitten tämmöinen islamistinen oma keksintö, jossa siis tilanne on se, että sharia-laki tulee sieltä Muhammedin ideasta, että ei ole puolustusasianajaa ja, eikä syyttäjää oikeudessa. Eli säästytään siltä, on vaan tuomari. Ja se tuomari yksin päättää. Ja sitten hänellä on tämmöinen jumalallinen oikeus. Hän ei tarvitse perustella, ei tarvitse perustella sitä päätöstä millään. Hän vaan päättää, että nyt se on näin. Ja se on sitten jumalallinen päätös. Tällaistakö me Suomeenkin haluamme? Siis kysymys on aivan eri asiasta ottaa jonkun verran e, tuota, vaikka sairaanhoitaja, johonkin tämmöisiin tilapäisesti ihmisiä tai pysyvästikin, mutta siis jos ne num numerot pysyy pieninä. Mutta nyt jos nämä maahanmuutto, muuttaa ja yhteisöt keskittyvät vain tietyille alueille, slummiutuvat ja eivät opettele kieltä, eivät pyri edes saamaan työpaikkoja enää jonkun ajan kulttua, niin, niin silloin meille syntyy tällainen hyvin syvä ongelma, tuota, sosiaalinen ja muu ongelma Suomeen. Ja juuri sitä ei kannattaisi tehdä. Eli miksi synnyttää tänne sellaisen tilanteen, että ihmiset, jotka eivät lähde tästä ollenkaan tästä suomalaisuuden ideologiasta, niin rupeavat tekemään täällä päätöksiä. Silloinhan Suomi joutuu pian johonkin diktatuuriin, ellei se nyt jo tietyllä tavalla olekin, mutta kuitenkin, niin me olemme niin riskeeraamme oman tulevaisuutemme, jos me emme ole viisaita tässä maahanmuuttopolitiikassa. Ky siihen yksityiskohtiin jokainen voi sitten miettiä ja näin poispäin. Mutta siis se kokonaisuus, se on nyt se ongelma, että Euroopassa on jo niin valtavasti tullut näitä maahanmuuttajia, että heidän poliittinen painoarvonsa, Kasvaa koko ajan. Ja silloin he voivat jossain vaiheessa ruveta tekemään lakia ja määräyksiä, jotka on ristiriidassa sen kanssa, mitä me demokratiassa ja ihmisoikeuksien ja muiden pohjalta asioita ymmärrämme. Ja samoin sananvapautta ruvetaan sitten rajoittamaan. Ja tämä on aika erikoista, että tosiaan meilläkin vihervasemmisto suhtautuu muslimia islamiin hirveän ihmeen myöntämielisesti, että he eivät niin kuin tunne koko uskontoa pätkääkään. Ja se on totta, että siis islamissa ja muslimissa on paljon tavallisia ihmisiä, jotka on ihan hyvän tahtoisia ja ahkeria hoitamaan työtehtäviänsä, mutta pitää muistaa, että se uskonto on lähetysuskonto, sen tehtävä on vallata, vallottaa tälle uskonnolle, koko maailma Ja se uskonto ei tee eroa maallisen ja hengellisen välillä. Kun taas lännessä on hyvin voimakkaana tämmöinen protestanttinen, luterista alkanut oppi maallisen ja hengellisen regimentin erottamisesta. Niin tämmöistä ei islamissa ole. Ja islami on vallottamassa Amerikkaakin kovalla vauhdilla, ja nämä islamistit ovat pääasiassa epädemokraattisen puolueen kannattajia sen takia, että he haistavat, että sitä kautta he saavat tuota paljon ikään kuin jalansijaa Yhdysvalloissa. Siinä on se, että nyt sitten jonkun verran Amerikan juutalaisuissa on tullut tämmöistä ärtymystä siitä, että epädemokraattisessa puolueessa näitä muslimeja on kuunneltu heidän mielestään vähän turhankin jo paljon. Mutta oli mikä tahansa, perusongelma on jatkuvien konfliktien syntyminen ja pahentaminen, pahentuminen esimerkiksi Joe Bidenin hallinnon aikana. Eli meidän täytyisi saada konfliktit vähenemään eikä lisääntymään. Ja siinä pitää käyttää sitten viisautta ja yksi asia on tehdä tämmöisiä sopimuksia, diilejä, joka. Niinhän se sanotaan, että parempi on laiha sopu kuin lihava riita. Ja kysymys on siitä, että haluammeko sen, että meillä on jatkuvasti konfliktia, ihmisiä kuolee, vai päästäisinkö me takaisin tämmöiseen niin kuin sopimusyhteiskuntaan. Niin kuin meillä on tässä työmarkkinoillakin se hyvä puoli, että sielläkin onnistutaan aina välillä sopimaan. Ei ole jatkuvasti lakkoja. Ne on melkein poliittisia lakkoja, mitä Suomessakin on, mutta koska sitten ne, mitä saavutetaan, niin yleensä ne ei ole se paljonkaan suurempi siitä, mitä alun perin jo tarjottiin. Kysymys on lähinnä vain poliittisen vallan käytöstä ja siitä, että saadaan ammattiyhdistyksen nimiin sitten nämä niin sanotut saavutukset ja saadaan pidettyä porukka siellä ammattiyhdistysliikkeessä. Kun se alkaa romahtaa tuo ammattiyhdistysliikkeen kannatus. Ja sen määrät ovat jyrkästi pudonneet kaikilla muilla paitsi Akavalla. Ja Akavasta on tulossa ilmeisesti asteittain yhä suurempi ammattiyhdistys Suome. Ja Akavaa tunnetusti yleensä sitä johtaa enemmänkin oikeistolaiset. Jäljelläkaa, miten kauhea paikka se on vihervasemmista tai sanotaan nyt STPlle ja vasemmistoliitolle, jos oikeisto ajaa paremmin työläisten asioita ihan konkreettisesti kuin tuota, tämä muu ammattiyhdistysliike. Ja sen takia täytyy sitten näyttää ja pullistella niitä lihaksia, että, että tämä ei tulisi vahvasti esille. Tämmöisessä maailmassa me joka tapauksessa elämme ja jos te minun kanssa haluatte pohtia näitä asioita, niin älkää epäröikö, tilatkaa kanava. Jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, se tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja mahdollisimman moni ihminen rupesi miettimään näitäkin asioita ihan oikeasti itsenäisesti ja syvällisesti. Mitä me Suomessa tarvitsemme? Nyt ole kohta menossa sinne joko ennakkoäänestykseen tai äänestykseen. Sinun äänelläsi on merkitystä. Mietipä tarkkaan, minkälaisen Suomen sinä haluat. Kehen sinä luotat, jos ajattelet siitä, että oikeasti pitäisi näitä Suomen ongelmiakin ratkaista, eikä kopioida ajatuksia vaan jostain Yhdysvallojen, jostain epädemokraattisesta puolueelta ja sen radikaali siiveltä. Sieltä ei tule oikeita ratkaisuja, ne ongelmat vaan paisuu ja paenee. Ja tämä hallitus on saanut nyt melkein neljä vuotta ää, tehdä niin kuin se on halunnut ja ongelmat on vaan kasvaneet. Ja onko millään lailla mitään luotettavuutta näissä Sanna Marinin vaalikampanja jutuissa, missähän juuri ne asiat, mitä he eivät ole hoitaneet, ihan hän kehuu. Mutta sehän on ihan tyypillistä politiikkaa. Mietipä sitä, kuka tai mitkä voisivat oikeasti vaikuttaa niin, että näitä meidän ongelmiin, taloudellisia muihin saataisiin, että tämä jatkuva, Ajatelkaa jo. 3,6 miljardia tänä vuonna arvellaan, että ne pelkät korkomenot on. Ja lähivuosina ne on 5 miljardia. Ajatelkaa, mitä niilläkin rahoilla olisi voinut tehdä. Tai se, että tämä hallitus töppäsi tässä uniper Se on ihan turha syyttää muita hallituksia, kun he ovat joka tapauksessa tehneet oman töppäyksensä. Eli se on 10 miljardia ja muut. 8-15 miljardia on heidän nämä töppäyksensä, ehkä 8 miljardia se Uniper-töppäys, tuota, mutta joka tapauksessa niin se on ilman muuta töppäys. Jo ajat ennen tätä Uniperin ongelmaa, niin talousasiantuntijat sanoi, että olisi järkevää, että Suomi ikään kuin antaisi mennä konkurssiin sen Uniperin, Saksa ei olisi päästänyt sitä konkurssiin, mutta Saksa olisi maksanut ne viulut eikä Suomen veronmaksajat. Ja Sanna ei hoitanut koko asiaa ja lähti vaan lomailemaan ja pitämään hauskaa. Ja, ja taisi pitää ne piletyksetkin siinä. On siinä pilettämisen aihetta, kun vie kansalta kahdeksan miljardia. Sitä, sitä kai, sitten niin ymmärtää, että se on Sanna Marinin mieli. Hän ei häpeä viedä meiltä ja teiltä niitä raoja, koska häntä ei kiinnosta. Häntä kiinnostaa se oma ite ja oma elämänsä ja siihen katsokaa hänen vaatetustaan, esiintymistään. Eihän se nyt minkään tyypillisen työvän luokan tai työvän puolueen edustajan esiintymistä ole. Hän esiintyy, pukeutuu kuin filmitähti ja käyttäytyy ja yrittää olla kuin filmitähti ja vielä tämmöinen diiva, ja hyvin aggressiivisen hyökkäävät toisia ihmisiä kohtaan. Tämä on se kuitenkin se todellisuus, jonka kanssa me olemme tekemisissä. Kaikkea hyvää teille ja mietitäänpä näitäkin asioita. Ei se maailma hetkessä valmiiksi tule, mutta kyllä meillä pitää olla oikeus ajatella itsenäisesti. Ja ymmärtää, että mitkä on ne lainalaisuudet, jotka meidän mediaa ja koko tätä yhteiskuntaa pyörittää ja kuinka suuri osuus Yhdysvaltain tämmöisellä panoksella, propagandalla ja tällä yhdellä poliittisella puolueella on Suomen politiikkaan ja kaikkeen siihen, mitä meille kerrotaan. Kiitos teille paljon ja jatketaan. Hei hei!